Todi, ja se on hip. Hei, ja täällä taas. Sen verran on tuulta, että en lähtenyt kellumaan. Ja kerran kun oli venekyyti tarjolla, niin pakkohan se oli lähteä. Kootettais, olisiko se affen syönnillä tänään. Onko saman tien vai? No niin, hyvä, hyvä. Isoja. Sieltä tulee joku kaifri. Pientä, pientä. Noni, sieltä. Seuraava sentti. No. Joko olisi ruokakalan kokoinen? Ei varmaan. Pieni se on vähäkin. On. No niin. Tämä keskikoko ihan alkaa ole jo. Joo. Pyrstö lähti. Jotta pyrstö lähti. Sieltä puolen niitä nousee. No niin, sieltä. Mikäs tämä on? Affinahan se. No niin, sieltä. Semmonen saalis. Kyllä. No, mikä? Tää on joku hauki. Tää on joku affen. Tyhjäpyytäjien alamikäraja mai. Niinpä. No, on
pyrstyssä. No niin, ja sit seuraava siitä. No, mikä tämä? Se taas, jää. No niin. Tää on varmaan kyllä hauki. Ei tää nyt ei kyllä oo ahventa nähnykään. Kuha. Eiku, on se kuha. Pieni kuha. No. Joo. No niin, mikäs tämä kaifari nyt sitten? Tää on varmaan jo hauki. Vai onko tämäkin joku pieni kuha? Tää pieni hauki. Eikö se oli hyvä kokoinen affe, perki? Joo. No niin, mikäs hauki tämä on? Ei ollut, ei. Viime talven pilkkiä tulee täältä. Tulee joku oksa. No niin, siihen. Mutta kun on pieni. No ja irti. Ois se nyt tietysti voinut ottaa. No niin. On. On. No niin, ja... No, mitä siinä nyt tapahtui? Eikö se ui kohti välillä, niin... Onko tää... Mistä kohdasta tää on kiinni vai mikä täs on? Affenaa se. No niin. Jaa, multa päin. No niin, ja siitä vielä illan viimeinen kala. Kive. Mutta joo, semmonen kala ja tämmönen reissu tällä kertaa. Kyllähän sitä taas ruokakalat saatiin ja pakko se on luovuttaa. Se on vielä ajomatka ja kohta tulloo pimeään. Semmosta. Mutta eipä siitä sen enempää. Laita kanavatilaukseen, jos tykkäsit. Ja jos et tykännyt, niin silloin varsinkin pitää laittaa kanavatilaukseen. Mutta eipä siitä sen enempää tällä kertaa. Että palataan sitten seuraavan videon merkissä, että näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on moro!
Thank you.